Teenkö nyt poikkeutuksen, onko sulla? Tee vaan joku, vaikka eteenpäin yks työntö. Joo, mä otan. Tai yks vähän nopee vaan. No, ei sit päästä tietyn. Lähti nokka nousemaan. Nopeus hidastuu. Joo. Nokka lähti laskemaan. Nopeus kasvaa. Joo, tuolla oli kerran. 200. Joo. Tätä taas nousemaan vähän kallistusta. Korkeutta 2200. Joo. 50. Nousu ja laskukulma jyrkkenee. Melkein 2100. Kokeilisiko moottoriteholla pienentää astetta? Vai vedetäänkö vielä? Yhdessä on viisi. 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 Yhdessä on viisi